Viina virtaa ja naiset on alasti. Minne päin te haluaisitte? Ihan sama, kunhan siellä on vaan tosi lämmintä ja pilluun voi poimia kadulta. Ei, kyllä me mennään Amsterdamiin, koska siellä on lama niin halpaa. Siis sinne on pakko mennä, koska toi Ismukin lähtee mukaan. Mitä löytyy? Hörskaa. No Ismo, kai sä lähet messiin? No jaa, alkaahan tässä kama loppuukin jo. Siis totta kai sä lähet mukaan. Mieti mitä kyytiä te voitte kahdestaan mulle No antaa. niinpi. Mulla on ruttu levällä, niin kai sä nyt lähet messiin. Siis vittu. Anna sun suvut. Eikä sulla yhtään enempää? Onko? No muikka, täällä vedä niitä. Täällä vedä niitä. Mä en kestä ilman niitä. Hörskoja sieni, ja vitusti piri, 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 ja vitusti piri.